Juonesta. Tarkoittaako se, että se mies soitti viulua ja sitten se kuoli? Vai kuuliko se sairaanhoitaja, kun se viulu putosi? Lähtikö siitä ääni? Vai soittiko siellä joku haamu sitä viulua? En osaa sanoa kyllä. Se soittajan sielu. Kyllä se varmaan oli, että voi olla, että kuului. Se tipahti. Ja sitten se lähti katsomaan. Että niin, että tosiaan... se kuuli sen äänen, kun se romahti niin, maahan. Niin, kun romahti sitten. Se voi olla. Sitten loppusoitto. Lokakuu on sellainen kuukausi, että tässähän on perinteisesti kekri. Niin haluatko kertoa mulle siitä kekristä, miten sitä vietettiin silloin, kun sä olit nuori? Voi voi, kun mä en tiedä, mitä se tarkoitti kekri. Kekri, sä oot mulle siitä kertonut, että... Onko, mutta se nyt on sitten jotenkin sekoittunut, että kekri. Niin, eikö mitä se ollut... No, mitä? Katsotaanpa, mitä tietokone sanoo. Ja sitten selviää. Kekri. Kekri on perinteinen suomalainen syysjuhla, jonka juuret ovat eurooppalaisessa maatalouskulttuurissa. Kekriä vietettiin alun perin maanhaltijan, eli pellon viljelyä ja karjan hedelmällisyyttä turvanneen kekrijumalan kunniaksi. Mm-hmm. Kekrillä ei ole alkujaan ollut vakinaista kalenterin sidottua ajankohtaa, vaan se määräytyi kulloisenakin vuonna maatalon syystoimien loppumisen mukaan. Mm-hmm. Vanhastaan ajateltiin, että kekristä alkaa uusi sato- ja karjanhoitovuosi, joten isännät kutsuivat torpparinsa kekriaterialle. Mm-hmm. Kekristä alkoi palvelijoiden vapaa viikko ja mahdollinen uuden talon etsintä. Mm-hmm. Kekri-sanalla tarkoitetaan myös jonkin ajanjakson päättymistä, viimeiseksi jäänyttä tai pelättiä. Kekrin vakavampi osuus oli omistettu vainajille, ja silloin oli käyttäydyttävä hillitysti. Kekrin toisen päivän perinteisiin kuului niin sanottu kekrin kiertäminen, eli manalasta tulleiden naamareihin ja nurin käännettyihin turkkeihin pukeutuminen. Oho. Kekrittärien, köyrihönttämöiden ja köyripukkien kulkeminen taloissa vaatien kestitystä uunin särkemisen uhalla.
Kekri tulia poltettiin paikoin haltiain houkuttelemiseksi. Kekritulilla tanssittiin ja pidettiin hauskaa. Mm-hmm. Ei se ollut ainoastaan tosiaan semmoinen hiljainen hetki, vaan sitä voi sitten olla tanssia ja muuta. Joo, sadonkorjuujen vainajien juhla, mutta myös työlaisten juhla. Mm-hmm. Kekri kuuluu suomalaisten työn juhlien piiriin. Kekristä muodostui 1800-luvulla palvelusväen läksiäisjuhla. Oho, ne antettiin lopputili. Joo, jonka jälkeen heillä oli 2 viikkoa vapaata ennen uuteen taloon siirtymistä. No niin. Kekrinä oli tapana, että talon isäntä jakoi palkollisille lahjoja, esimerkiksi vaatetarvikkeita. Mm-hmm. Joo, sitä mä ajattelin, että tää on tällainen perinteinen vanhanaikainen niin kuin maanviljelijöiden juhla. No kyllä, kai se on sitten ollut niin. Ilmanko se ei minun päähän tarttu. Ei se mitään. Tässä jopa lukee, että Kekri oli vielä 1900-luvun alussa, varsinkin Pohjois-Savossa ja Kainuussa, vielä paljon joulua suurempi juhla. Mm-hmm. Kun 1920-luvulla Suomeen tuli yleinen oppivelvollisuus, joulun suosio alkoi kasvaa. Monet näkivät koulussa ensimmäistä kertaa joulupukin ja joulukuusen, ja kouluissa jaettiin joulukortteja ja niin edespäin. Mm-hmm. Eli silloin Kekri alkoi hävitä teollistumisen ja kaupungistumisen takia. Mm-hmm. Mutta niin, se mikä mulla oli mielessä oli, kun Amerikassa juhlitaan sitä Halloweenia, jolloin lapset pukeutuu kummituksiksi ja noidiksi, ja sitten ne kiertää taloja ja pyytää karkkeja. Mm-hmm. Ja senkin perinne on se, että ne, kun talvi on lähellä, niin talven pahat henget niin kuin säikytetään pois. Että ne lapset yrittää näyttää niin pelottavilta, että ne pahat henget ei uskalla tullakaan. Se on niin kuin se alkuperäinen idea. Mutta me ollaan joskus siitä puhuttu, niin sä sanoit, että ennen aikaa ei ollut mitään Halloweenia, vaan oli Kekri. Näin on, mutta en minä muista semmoista aikaa. Ei se mutta mitään. Saksassa, kun oltiin sitten teillä kylässä, niin tosiaan siellä oli vähän sen tyylistä. Siellä oli Halloweenia juhlittiin. Niin, kyllä. Kyllä, semmoista. Santulla taisi olla joskus Halloween syntymäpäivätkin, koska Santun synttärit on 1. marraskuuta. Joo. Niin se Halloween on se edellinen päivä. Niin on sen tai vielä kuukausi vielä eteenpäin. Ei, kun se on vaan päivä eteenpäin, kun Halloween on lokakuun 5. ja Santun syntymäpäivät on marraskuun 1. No niin, päivä. Niin siinä on niin kuin vaan yksi yö välissä. Niin, kyllä. Ja sitten Saksassa juhlittiin tietenkin myöskin sitä Sankt Martinia, jossa oli se lyhtykulkue. Joo, siinäkin kyllä. Te taisitte olla. Niin, kyllä, sitä taittiin olla, en tiedä, liekö lyhty olla, kun toisi lyhty, kun ei ollut sitä lihtyä. Niin. Olikohan lapsilla oli ainakin lyhdyt. Kyllä, kyllä. Että sä oot tainnut kokea ne molemmat juhlat. No kyllä, kun minä olin jo aikuinen ihminen, en minä tarvinnut. Sä et tarvinnut lyhtyä, se on totta. Näin on, nyt meni höpetykseksi tää. Ei se haittaa ollenkaan. Mua kiinnostaa, että muistaako vanhemmat ihmiset tätä Kekriä ja miten sitä Suomessa juhlittiin ja vietettiin. No. Sinä nyt luit, tuollahan oli. No mä luin jo jotain, mutta jos joku osaisi vielä kertoa, että miten sitä heillä juhlittiin. No. Oliko se sadonkorjuujuhla ja poltettiinko kekripukkia tai kekrikokkoa? Niin mahtaako tuota olla semmosia ihmisiä, mitkä tuo muistaa? Taitaa olla jo mananmaille melkein mennyt. No se on vähän harmillista, koska se on hienoa, että on näitä vanhoja suomalaisia juhlia ja perinteitä. Niitä pitäisi ylläpitää sen sijaan, että koko maailma amerikkalaistuu ja kaikki juhlii sitä amerikkalaista Halloweenia, niin se on mun mielestä väärin. Kyllä pitäisi olla joka maalla omat perinteet. Muutenhan maailmasta tulee tosi tylsä, jos kaikki on samanlaisia. Eikös täälläkin Halloweenia jotakin? Kyllä, lapsilla on jotain. Kyllä, sitä eikös on aina lapsille. Eikös tanssipaikat ja muuta juuri missä? Juuri näin, jotain Halloween-juhlia järjestetään. Niin, kyllä. Veneen kansa, niin tosiaan niin ne siellä sitten olivat tanssin lähellä, niin siellä kävivät tanssimassa ja mitä kaikkea siellä nyt tapahtukaa sitten, että en niitä tiedä, että ne on jokaisen oma asia sitten, mitä jää. No mun mielestä olisi tosi kiva, että tiedätkö, maailma ei muutu yhdeksi mössöksi, että kaikilla on samat ja kaikilla, niin kuin ei ole mitään
omaa kulttuuria, omia perinteitä enää. Se on hienoa, että ne ylläpidetään. No totta kai, kyllä. No se on mun mielipide.